Joo. Sehän on torstai ja ruvetaan tuossa vähän rimmeröintihommiin niin sanotusti. Rimmeröintihommiin, perkelee. Tulee Bruno. Huomenna lähtee tosiaan tämä. Lähden kylällä käymään, niin samalla käyn Gigantissa. Kysymys, että mitäs tehdään tämän kameran kanssa. Tänne, niin on 3 kertaa, kun tämä on nyt juminut tänne. Ja tosiaan 3 eri muistikorttiakin on koettanut tähän. Ja tässä on joku yli lämpenemisjuttu, kun se lämpii ja se kamera silloin ihan vituusti. Niin joku vitu overheating juttu. Ja katsoa siltä nyt saisi suoraan uuden. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Jatketaan harjoituksia ja tuollahan on mulle käy vähän kahtomassa vielä tuo. Tiellä sitä savustellaan kalloa sitten. Siinä on pikkuinen savustuspönttö. Minähän venasin ensin tuohon 200 litra tynnyriin. Tuo on ollut niin laho, niin olisin tuosta tehnyt sen savustuspöntin, mutta ei ollut. Sitten minä sain tuomos. Mökiltä sain tuomosen, niin siinä on isäukko savustellut kaloja kanssa aina, niin sitä hyvää tulla. Siihen vaan pikku nuotio alle ja purut sinne laatikon pohjalle ja siitä se lähtee. Siinä myös sitten savustellaan. Mielellään kun tuoretta kalloa sua, niin laitetaan homma tulille. Mutta ei tässä tämän kummosempi.